Samin mikki, onko Samin mikki päällä? Joo, täällä ollaan. Ollaan. Onko Juho kuulolla? Juu. No, Juhokin on kuulolla, niin kaikki kuuluu. Yes. Juho oli mies, joka sanoi, että hän ei halua kuunnella omaa ääntä, joten nyt mä en tiedä, miten se onnistuu tuossa. Sulla on edelleen mikrofoni kädessä, mä uskon, että sä jotenkin mulla kuulet semmos... oman äänesi. Läpinäkyvät korvatulpat. Mä en kuule koskaan mua. Onko tuo päällä? Mäkään kuule Juho ääntä. En mä tiedä. Mikkohan tuota ohjelmoi tuota mikkiä. No mutta hei, mä oon täällä. Minä olen tässä ja se on tärkeintä. Joo. Jos sulla on jotakin ihan pakollista, niin käy hukkaan tähän mun mikkiin. Niin, puhut tohon noin. Niin. Mitä jos mä sitten puhun koko ajan? No tää on itse asiassa parempi, joo. Ei tuo paakaan, meillä on puoli tuntia tähän teille aikaa. Mäpä käyn koittaa ihan, että toimiko se. Mitä sä koitat nyt? Kato. Kuuluuko tää? No kuuluu. Ai, kuuluu. Kato se Juholle vaan, se on, pidät lärvissä kiinni, niin kyllä se toimii. Joo. Tämä oli taas hyvin meidän ohjelman näköinen startti siihen, että meillä tulee vieraat tänne ja ensimmäinen 5 minuuttia käytetään siihen, että toimiks kaikkien mikrofonit ja ynnä muuta. Mutta justimuksen Juho ja Sami, tervetuloa vieraaksi Viki ja Köpi Show. Kiitos paljon, kiva olla täällä ja kiva nähdä teitä täällä. Ja Oskarikin kiva vaikuttaa. Luotettavalta kaverilta. Ja. Hän on. Meille sanottiin, että älkää sitten maidatko tuosta sun fitistä, mutta tosi vaikea olla niin kuin maidaamatta. Mä ajattelin, että tämä olisi jotenkin huomaamatta. Tämä olisi hauskaa, jos taisi niinku Oskulle semmoinen, että tämä ei ole niinku vain tätä varten laitettu, vaan hänellä olisi joku semmoinen fiksaatio. Ja se oltaisiin vaan, että Osku on helvetin hyvä työssään, mutta siinä on semmoinen ongelma, että sen on pakko tuoda töihin aina semmoinen kyrpäpuku päällä. Ja sitten sillä tein meidän tuottajan tuolla, että hei, älkää sitten välittäkö, meillä on yksi kuvaaja siellä studiossa, niin tota, hänellä on semmoinen... Hän käyttää semmoista kullipukua. Joo. Ja... Meillä on Joosilla sama. ja siksi hän ei ole täällä tänään, koska kahta kullipukea, niin siitähän tulee, teillä tulee tappelu. Se on vähän kuin niin. Koirapuistossa. Cockfight. Joo, kyllä. Cockfight. Vähän niin kuin koirapuistossa tulee, jos kaksi uroskoiraa siellä ärhentelee. Mutta tota, hei, Kuuma peruna -sketsisarjan tokakausi on pihalla. Ilmeisen hyvä vastaanotto ollut, näinkö on? Juu. Joo, oikein kivaa palautetta. Ja mun äiti laittoi ainakin mulle WhatsAppissa, että se tykkäsi. No mun perhe ei ole viestitellyt mitään. Ja moneen vuoteen. Niin, sen jälkeen kun tehtiin se eka sketsisarja, niin sitten periaatteessa no mä en ole kotona siitä käynyt sen jälkeen. Ja luovutettiin. Tälleen, mutta ihan jees palata, että joku teilas meidät Hesarin arvostelussa. Ja terveisiä vaan. Terveisiä. Joo, haistakaa mutta, Hesarilla kaikki. Et oikeasti iso. Joo, tohon kameraan. Tohon kullikameraan voi sanoa. Ei, mutta se... Sinä. Sä arvostit sitä biisiä kuitenkin, niin se oli niin kotiinpäin sitten. Ei, mutta tämähän on vähän vitsiä. Minä totta kai arvostan kaikkea. Meillä täällä puhutaan, me ei ole totuttu täällä vitsailemaan, vaan täällä puhutaan täyttä totta. Tosiasia. Kyllä. Ja teillä on synttäritkin. Hei, onneksi hei, olkoon. Kiitos. Te joudutte tahtomatta ne synttärilähetykseen, koska me muistettiin siis vasta eilen lähetyksessä, että hei, meillähän on synttärit huomenna. Joo. Niin. Me katsottiin tuossa backroomissa tuosta about tuosta paitapsykoosista lähtien ja siinä oli hyvä meininki. Onko niitä kusipaitoja enemmän? On, no, että no, voidaan teille heittää yhden kusipaidat. Jos te haluatte kusipaidat, niin. Mä haluan ihan oikeasti. Mä voin sanoa, että mä kelle tahansa todellakin en niitä antaisi, mutta teille mä annan, koska täällä eilen, kun et ole vielä paikalla, niin tää on siis ihan vilpitön tämmönen fanboy moment. Mun mielestä on ihan mahtavaa, että te olette ensinnäkin tehnyt niin hemmetin pitkään. Ja nyt varsinkin tämä Kuumaperunan kohdalla, niin tehän nyt vähän tietyllä tavalla palaatte johonkin, tai olette palannut niin nimenomaan sketsiviihteen pariin, mikä on ehkä YouTubessa silloin ollut teidän alkuaikojen se juttu. Mutta mä muistan, että te teitte myös niin kuin musiikkia. Niin oliko teillä jonkinnäköinen ajatus, mä en varmaan ikinä sitä kysynyt missään, että oliko teillä niin kuin alunperin ajatus se, että teistä tulee sketsiryhmä, vai halusitteko te tehdä nimenomaan niin kuin sketsibiisejä, vai oliko teillä vaan... Onko teillä joku unelma? Oliko teillä joku haave siinä, kun te aloitte tekemään niitä, vai oliko se vaan semmoista perseilyä? Varmaan noita kaikkia kolmea samaan aikaan. Kyllä se... No siis meitä on aina vaan yhdistänyt se, että tehdään komediaa, että sitten joo, jos siinä on välillä musiikkia mukana, niin sitten olkoon niin, mutta että... Sketsit ehkä kuitenkin resonoi sille, tai resonoi alussa eniten. Nyt ehkä sille eniten tällainen niin kuin jatkuva juoninen komedia on lähivuodet kiinnostanut eniten. Mutta kyllä niin kuin kovasti kiinnostaisi tehdä tubeen edelleen sketsejä. Se on vaan aikatauluongelmia, kun noihin menee niin hemmetin kauan noihin sarjoihin, että niin, vaikea mahuttaa kaikki. Mutta tietyllä tavalla positiivinen ja hieno ongelma, kun miettii, että mikä on ollut se lähtöpiste, että Haapaveeltä alettu tekemään YouTubeen sketsikontenttia. Sitten lopulta voi olla siinä tilanteessa, missä sanoo, että tehtäisiin kyllä enemmän sinne tubeen, mutta kun meillä on näitä ihan oikeitakin telkkariohjelmia. Niin. Nyt tavallaan ja sitten myöskin se, että te olette nimenomaan, te teette edelleen sitä samaa juttua periaatteessa. Eli te kirjoitatte komediaa ja nyt te vaan teette sitä vähän isommissa valoissa kuin mitä kyllä ehkä alkujaan.
Se on ihan helvetin hienoa. On se. Oh. Ja ajatellaan, että Haapavedeltäkin voi tulla. Voi se on jotenkin paskempi jotakin. Paikka kuin muut. Minkälainen paikka se oli kasvaa ja elää? No. Semmoinen pikku paikkahan se on, mitä siellä on 8000-7000 ihmistä. Landemesta. Niin, tekisi mieli sanoa jotakin, että on ollut, niin kuin, on ollut raffia ja on täytynyt niin kuin taistella, mutta mä olin kyllä niin semmoinen velliperse, että ihan kaikessa rauhassa on saanut olla asua ja elää ja tehdä. Niin, mutta toi on siis siistiä. Mulla on ihan sama, että mäkin on monesti, kun joku kysyy, kun itse on Porista, niin sitten siinä on, musta tuntuu, että Porista puhuttaessa kaikilla on aina joku sellainen väkivaltaviite tai joku aina niin kuin siinä mukana. Hmm. Sitten itse on silleen, että joo, mä nyt nähnyt, kun niin kuin jotain on lyöty turpaa ja tällaista, mutta silleen, että mä asuin siis alueella, minkä nimi oli Paratiisin mäki. Okay. Ja sen jälkeen on niin kuin tosi vaikea olla silleen, niin kuin, että hei, on ollut vähän vaikeaa sillä, että vitut. Ei varmasti ole. Minkä ikäisiä te olitte silloin, kun te teitte ensimmäiset jutut? 14-15. Muistatteko, että minkälaista kommenttia silloin tuli vaikka koulukavereilta tai joltain vanhemmilta tai joltain, että oliko silleen, että no kyllä pojat mieluummin putkipuolelle suuntaatte, että oikeisiin töihin. Muurareista aina pulaa. Ei tullut kyllä tollaista kommenttia. Kai siitä tuli ihan silleen, että hyvä meininki. Niin, ja nimenomaan tolle. Todella uskottavalla ilmeellä ja äänipainolla. Hyvä meininki. Että mutta se putkipuoli tuolla ammattikoulussa, niin olisiko se jotain? Että ainakin katsoa se koulu loppuun ja sitten että samallahan voi siinä tehdä esivuissa. Kyllä näin. Mutta toi on mun mielestä toi pitkä niin kuin matka teidän nuoreen ikään nähden. Tässä joku vaan siis laittoi viestiä, että heiluvat kassit soittoaineena kutosluokalla vuonna 2012. Kiitos Justimus. Respect. Niin, mutta mieti siis, että täälläkin on meillä kuitenkin kuulolla ihmisen. En usko, että hän on enää sillä, niin kuin, että hän on tota. Eikä sillä ole vieläkin se soittoaine. Niin, mutta toi on sellaista niin kuin, kun musta tuntuu, että mäkin on aika kaukaa teidät jo niinku tiennyt. Ja totta kai sitten ollaan tutustuttu kun ehkä tällainen työn kautta myöhemmin, kun olette käynyt jossain meilläkin vieraana ja näin poispäin. Mulla on hirveät traumat siitä meidän viime jutun. Onko? Minkä takia? Mä en muista sitä mitään. Missä me oltiin viime? No siis Naurumaratonissa ja siellä oli semmoinen vitsien kertomisjuttu. Mä oon vitsien kertomisessa niinku siis huonompi kuin heittän keihästä. En tiedä, se on hyvä, että aloitte komediaa. Ihan siis niin kuin, aivan kamalaa. Ja mä ajattelen, te tiedätte, että joitain juttuja miettii silloin niin kuin öisin. Joo. Kun on semmoinen tunne, että vitsi kun nyt muistelee kaikkia niitä niin kuin paskoja tilanteita, missä tuli huono mieli, niin se oli kyllä silleen. Ai vitsi, sori. En mä nyt teitä heitä silleen pussia alle. Siinä mielessä oli hyvä idea, se oli vaan kyvyttömyydestähän siinä oli. Mun mieli on siis täysin pyyhkinyt ton pois. En mäkään muista valitettavasti. Mun aivot on vaan niinku päättänyt, että tätä ei tapahdu. Mä en oikeasti muistanut tollaista. Tässä on myös tämmöinen suomalaisen miehen niinku, tavallaan niinku, myös niinku upea tuonne niinku häpeä, samaan aikaan pieni katkeruus, mutta sitten ei anna sen paistaa läpi kuitenkaan, vaan just nimenomaan sille, että omaa kyvyttömyyttähän se oli lopulta. Että jos mulle tulee, tai kun mulle tulee sitten joskus vanhempana dementia, niin mä luulen, että kaikki muu pyyhkii. Tämä todennäköisesti kyllä on se. Se voi olla myös, jos päätyy esimerkiksi helvettiin, niin se voi olla myös, kun siellä aina tietysti ihmiset saa niin kuin spesifin rankun itselleen, niin mä veikkaan, että sul voi olla se sillä niin kuin, että hei, Sami, tervetuloa helvettiin. Pelkkää naurumaratonia. Tämä naurumaratonin muisto pyörii sun päässä luupilla, eikö muita muistoja. Mä tein tästä täysin kaosmaisen tästä koko jutusta, kun mä nyt vaan poukkoilen. Poukkoilla ihan normaalisti. Oletko sä ikinä kuunnellut tätä ohjelmaa? Tässä ei ole siis minkäännäköistä päätä. Häntä on ollut 8 vuoteen. Punaista lankaa. Mutta me pyydetään anteeksi. Joo. Se oli tärkeää sanoa. Ei se ollut teidän vika. Se oli mun vika. Ihan puhtaasti. Kyllä. Kyllä mä nyt tämän muistan. Sun vaimo petti sua. Joo, omaa kyvyttömyyttä oli täysin semmoinen. Kuuma perunakausi 2 on nyt siis Areenassa ja mä täältä kerkesin itse muutamia jaksoja katsella ennen tässä lähetystä tosiaan ja äärimmäisen hauskoja, hyviä, oivaltavia sketsejä. Mistä te lähditte tätä kakkoskautta nyt sitten rakentelemaan? Ei se resepti tainnut olla hirveästi erilainen kuin siinä ykkösessä, että haluttiin tehdä, mekin ollaan tehty aika pitkään, mutta koskaan ei ole tullut tehtyä sellaista sarjaa, missä ottaisi kantaa, ei tietysti hirveästi kantaa oteta, mutta tarttuisi niin kuin vähän ajankohtaisempia aiheisiin ja tälleen. Tämä oli vain periaatteessa samaa kuin ykköskausi, että haluttiin vaan jotenkin tarttua ajankohtaisiin aiheisiin ja miettiä, että miten näistä voisi flipata jotenkin sketsi. Ja
Se oli vaan ihan puhtaasti mietittiin, että mistä voisi tehdä. Mun mielestä se on hyvä, ja ehkä te olette just niin kuin tämän asian, mihin te ette tietenkään voi vaikuttaa, mutta on mun mielestä hyvä, että te edustatte myös jotain ehkä sellaista ikäluokkaa, jolla ton tyyppistä aiheiden käsittelyä ehkä jopa odottaa. Et se ei tule mitenkään niin kuin kornistia, ja se ei tule myöskään mitenkään silleen, että no nyt näistä toi aika jo jotenkin ajan ohi, niin älkää te enää tehkö, tai te ette myöskään liian nuoria tekemään niin kuin sitä. Niin mä oon siitä niinku suuresti nauttinut, että ne on ollut kyllä hyviä aihevalintoja. Ja mä muistan, kun se eka kausi tuli, ja sitten tietysti tuolla kun internettiä selailee, niin sitten oli joku ehkä, olisiko Areenan ollut joku jakama nosto siitä, että tämmöinen nyt on. Ja sitten mä katsoin niitä kommentteja siinä, niin siellä oli sitten jotain teidän tällaisia HC-faneja muutamia, jotka ehkä oli sitten sillä tavalla, että no niin. No nyt tekin on tämmöistä ideologiaa paskaa. Ei säkin niinku huomasit sen, joo. Ei, mutta siis mua sä olit laittanut sen kommentin siellä. Totta kai mun toisella tilillä sitten kävi itsekseni siellä nauramassa sitä. Ei, mutta siis mua vaan nauratti se sen takia, koska mun mielestä on nyt aika loogista, että te myös iällisesti kasvatte. Ja niin kuin musta se tuntui siltä, että just näitä jätkien pitää. Näiltä mä, että jos Kummeli olisi tehnyt, niin paljon kuin mä rakastan Kummelia, mutta sillä, että jos he alkaa niinku tekee näistä aiheista juttuja, niin mä sanoin, että te ette ehkä niinku katso tätä oikeasta jostain vinkkelistä. Mutta sitten, kun just tämän ikäiset nuoret sällit tekee sitä ja olette ehkä itse vähän jopa elänyt niiden aiheiden siellä keskiössä, niin mä sanoin, että tämä on hemmetin hyvä juttu. Niin mä olin jotenkin tosi yllättynyt, kun siellä oli joku silleen, että olisitte vaan tehnyt heiluvia kasseja lisää, että on lähtenyt tämmöiseen politiikkaan ideologia paskaa. Arvostaa, että sä nostat esille sen meidän niin ylpeyden aiheeseen, heiluvat kassit jo toiseen kertaan, mutta siis arvostan myös sitä, sori mä keskeytän, arvostan myös sitä, että sä teet sen, minkä sovittiin tuossa takahuoneessa, että sä pehmentelet tämän tälleen, että tästä on kyse, mutta siis myönnettekö, ei kannata tätä kulissia jatkaa, että siis Yle maksoi meille, mitä se oli puolitoista, oliko miljoonasta kyse? 500 euroa tuli mun tilille. Mutta joku sai jotain. Mun mielestä myös mahtava perussa se, että joutuu kysyä, että oliko se miljoonia vai onko joku 1,5 miljardia jopa. Mutta joo, siis varmasti ison rahan maksoi. Iso stäkkiä lyötiin pöytään ja sitten, että tässä on nämä ideologiset aiheet, tämä on se kulma. Ja käsikirjoitukset. Antaa palaa. Jep. Ja joo. Sitten. No meitä on syytetty samasta ihan syystä, koska me tehdään mä myönnän sen, että kun mä kerran toivotin hyvää Pride-kuukautta kaikille, niin se ei tullut sydämestä, vaan se oli aseella uhaten Merja Ylä-Anttila pakottanut minut sanomaan. Niin, mutta siis oliko teillä tällaista palautetta oikeasti? Siis, näkikö siis, ihmiset silleen, että nyt kun tämä menee Ylelle tai jotain muuta, niin te ajateltiin, että... Kyllä oli ykköskaudella, mutta tavallaan se oli myös odotettavissa, koska ottaa jotenkin kantaa ja tälleen, niin mä oon huomannut sen, että jos ottaa jotenkin liberaalilla tatsilla kantaa, mikä on mun, tai silleen niin kuin vaan katsoo sivistyneillä niin kuin linseillä asioita, niin sit se on niin kuin passaritukutusta. Joo. Jos sä haluat vaan niin kuin ottaa kantaa sille moderniin aiheisiin sille. No mä nostin tämän Pride-esimerkin siitä, kun joskus oikeasti ollut sellainen tilanne, että ollaan näin tehty ja tehdään jatkossakin ja aina tehty. Ihan vaan sen takia, koska mä ja Ville uskotaan sellaisiin asioihin. Ja ne on meidän mielestä niin kuin inhimillisyyttä ja ihmisyyttä parhaassa tapauksessa, niin joku joskus laittoi oikeasti, että on nyt pettynyt, että teillä on niin tommoinen. Tekin mukaan tähän. Mä sanoin, että kun ei ole politiikkaa, että sulla on käytöstapoja. Ei, se ei ole mitään, niin kuin, se ei ole minkään niin kuin, puolen niin kuin politiikkaa. Joo, ja siis ihmisoikeudet ei ole mun mielestä mikään poliittinen kysymys. Ei se olekaan. Eikä mielipide. Ei se olekaan. Ja sehän siinä just omituista olikin siinä ykköskauden ekassa jaksossa, kun se sai niin paljon palautetta, että siinä ei siinä edes menty mitenkään kovin niin kuin rajuusti. Siinä oli niin kuin ihan perusasioista kyse, että nauraskeltiin vähän silleen, että joku tyyppi pitää niin kuin, tavallaan ihmisoikeuksia, siis kyseenalaistaa niitä. Mm. Ja sitten, jos siitä suuttuu, niin musta se on niinku hullua. Että siis johtopäätös on se, että jos sä et vihaa vähemmistöjä, niin sä oot niinku murhahimoinen kommunisti vastaan. Mm. Se on vähän ehkä outo linkki. Mutta vielä tuohon aiheeseen, niin on, kun me tiedetään, että meilläkin on kuitenkin paljon katsojia, jotka on esimerkiksi vaikka nuoria miehiä tai muuta, niin se on tosi kiva tuoda sinne aiheita, jotka niinku joihin meillä saattaa ollakin jotakin niinku parhaimmassa tapauksessa saatetaan jopa vähän niin kuin avata jonkun silmiä jostain aiheesta, että se on. Ei haluta liikaa niin kuin tuputtaa tai silleen valistaa, mutta että ehkä saa ajattelemaan omilla. Niin semmoinen saarnaus on kyllä aina silleen lähtökohtaisesti tylsää, mutta että jos sä saat niin kuin
luotua hyvän sketsin ja sitten siinä on ehkä joku message samalla, niin mun mielestä se on niinku sitten hyvä. Se on hyvä. Mm. Ja sitten niin kuin mä sanoin, että kun se tulee teidän suunnasta, niin se on varmasti tosi hyvä, koska ihmiset, jotka lähtökohtaisesti, kuvitellaan vaikka nuoret miehet, jotka katsoo teitä ylöspäin, on silleen, että minä tykkään näistä herroista, he on mun esikuvia. Ja sitten sieltä suunnasta tuleekin joku tällainen, että ahaa, ne vähän niin kuin piikitti tohon suuntaan. Ja sitten siinä ainakin, vaikkei nyt täysin kääntäisi kelkkaansa, niin on siinä ainakin sitten se, että tulee ehkä hetken mietittyä sitä asiaa jostain toisesta kulmasta. Ja niistä voi tapahtua aina hyviäkin asioita. Mä esimerkiksi nautin tässä kakkoskaudella, olitte käsitelleet, ei avata sketsiä sen enempää, ettei me keltäkään niinku se pilalle, mutta tätä kulttuuria, missä niinku miehet tekee, tai sitten alfamiehet tekee niinku podcasteja, ja sitten niistä jaetaan klippejä tuonne Instagramissa, kerrotaan just silleen, että mun ensimmäinen päivä alkaa oikeasti 4:00. Sitten mä vedän 3 tuntia, siitä alkaa mun seuraava päivä. Sitten mä nukun tunnin ja sitten mä teen töitä tämän verran. Ja sitten mä aktiivi meditoin jossain niin kuin juoksumatolla ja niin kuin tällaista, mikä oli musta ihan loistava aihe, koska mä olin silleen, että jos mä alkaisin tekemään tollaista, musta tuntuu, että mäkin on jo sen verran siitä niin kuin ohitte, että joku on vaan silleen, että no toi nyt kuulostaa tuommoista, että niin kuin boomeripaskaa tai tällaisia nyt niin kuin lähdet tuohon. Mutta sitten kun te nostitte sen, niin mä olin silleen, että tää osuu niin pahasti johonkin teidän katsojaan, halusitte tai ette, mutta se osuu johonkin teidän niin kuin kohderyhmään aivan varmasti. Ja siellä joku on ollut silleen, että ei vittu, tämä sketsihän kertoo musta. Siis joku semmoinen niin kuin 13-vuotias niin kuin nuori mies on ehkä kaikista altein sellaiselle, että joku niin kuin karismaattinen, rikas mies kertoo siitä, että miten menestyy. Ja sitten kun sen näkökulmat on niin kuin vanhentuneita tai twisted, niin sit se on, sitä vaan uskoo, koska se on niinku, sä oot onnistunut, sä oot menestyjä. Mitä helvettiä, mun täytyy tehdä kaikki asiat samalla. Just näin. Onko näissä aiheissa tällä kakkoskaudella ja ykköskaudellakin, mutta niin onko jokaisessa jaksossa jotain semmoista, mistä teillä on niinku omakohtaista kokemusta, vai onko siellä kuitenkin sitten semmoisia niinku, semmoisia isompia aiheita, mistä välttämättä teillä ei ole niin paljon kokemusta tai jotain tällaista? Varmaan sekä että. On siellä jotain varmasti, mistä, tai suurimmasta osasta varmaan löytyy jotain kokemusta, mutta Siellä on esimerkiksi, no siis joo, toi on se vastaus. Suuri osa on ehkä tullut sieltä omasta elämästä ja se on ehkä samalla vastaus siihen kysymykseen, että miten näitä ideoita. Joo. Että aika paljon sitä tulee niin kuin omasta elämästä, niin kuin introvertin helvetin jaksossa on niin kuin sitä, että kun ei jaksaisi lähteä. Niin, se fiilis. Tänne oli muuten joku kirjoittanut viesti itse asiassa myös kanssa, että introvertin helvetti oli niin samaistuttava. Se oli todella hauska. Nauroin kyyneleet silmissä. Hyvä. Mahtavaa. Joten onnistunut sketsi kaikkinensa. Mutta onko teille, kirjoitatteko te porukassa vai tuleeko teille silleen, että jollakin saattaa olla joku idea ja sitten tuo se vähän niin kuin muille vai miten nykyään workflow toimii? Varmaan riippuu vähän projektista, että jos me kirjoitetaan jotain jatkuva juonistosarja, niin silloin se on ehkä vähän enemmän yhdessä tekemistä, mutta tällaiset sketsit tulee kyllä tehtyä aika lailla yksittää sitten. Joo. Kyllä näitäkin saattaa pallotella yhdessä silleen, että miltä tämmöinen idea kuulostaa, ja jos se kuulostaa jatkin mielestä hyvältä, niin sitten alkaa tekemään ja tälleen, että vähän riippuu. Jep. Riippuu hyvin projektista. Yksinäistä se on se, niin kuin se itse kirjoitusprosessi. Okei. Okay. I fucking know. I know. Piti sanoa itsenäistä, mutta yksinäistä on. No se on myös yksinäistä. Joskus olen itseni löytänyt myös tilanteessa, missä olen ollut kello 01:37 tietokoneellani ja katsonut vielä kerran kelloa, että jos mä nyt menen nukkumaan, mä ehdin nukkua sen 4 tuntia ja sit sä katsot sitä Kari Mutasen dialogia ja oot tälleen, että ei jumalauta, en mä vielä voi mennä nukkua, että tämmöistä paskaa voi TV:seen laittaa ja näin poispäin. Niin ymmärrän kyllä hyvin. Täällä Justimuksen äijä Sami ja Juho vieraana ja puhuttiin tuossa jo tuoreimmasta Kuumaperuna-sarjan kakkoskaudesta. Mut sen lisäksi niin Sami ottaa meidän kuulijoskusta kuvaa. Ei, mä haluan tästä Kuumasta perunasta kysyä vielä sen. Onko täällä jotain täällä kakkoskaudella, mikä on teidän lempijakso? Eka, toka ja vika taitaa olla itsellä. Joo. Mäkin tykkäsit ekasta, siitä tuli se hyvä. Se oli kyllä helvetin hauska. Kiitos. Se oli todella hauska. Se on jännä, että... Ja vika oli kans ihan saakeni. No siinä oli hissu, niin se teki siihen iso jutu. Te olette hissunkaan päässyt, oletteko te päässyt aikaisemmin nyt tekemään, vai onko tämä eka kerta nyt? Hisso on ollut
duossa meillä oli kakkoskaudessa, näytteli yhdessä, tai näytteli siis rehtoria, ja sitten Kuumassa perunassa oli yhdessä sketsissä kanssa. Joo, kun mä just mietin, että oliko näin, että tuota duossa, niin Silvennoinen oli tota... Ei ollut. Ei, Silvennoinen oli faktipoliisissa silloin. No, kaikki oli... menee saatana sekaan. Lakatkaa tekemästä noin paljon noita sarjoja. Mutta ei, mutta siis tota, mut tässä nyt hyvät esimerkit siitä, että te olette myös kirjoittanut tämmöistä niinku longformia ja pidempää fiktiota. Niin tota, onko se ollut niinku, kun teitte ensimmäiset tota kirjoitukset, niin oliko, tuntuiko vaikealta? Kun olette tehnyt aikaisemmin vaan niinku sketsiä, niin tuntuuko se jotenkin sellaiselta, että okei, nyt pitää niinku oikeasti tehdä sarja. Niin oliko se jotenkin vaikeaa vai tuliko se ihan helposti itsestään? Siitä on niin kauan aikaa, kun tehtiin ensimmäinen. Mm. En muista, mikähän se fiilis on ollut. Varmaan mennyt vähän silleen, että oppinut matkalla eikä silleen stressannut. Me tehtiin Yellow-filmin kanssa se ensimmäinen jatkuva juoninen faktipoliisi. Se oli silleen aika... Sehän oli tavallaan niin kuin minisarja. Ja muistaakseni siinä oli dramaturgi jeesaamassa, että kai se niin kuin sille hoitui ihan hyvin. Se oli ehkä ensimmäinen steppi, missä niin kuin just alkoi kuulla jotakin juttuja niin kuin jaksorakenteista ja muista. Lundsteinin Johnny oli meille dramaturgina silloin ja tavallaan kertoi meille niistä jutuista, että miten joku niin kuin ensimmäisen toisen näytöksen juttuja tälleen. Ja kirjoitettiin yhtä, en tiedä, no... Sanottakoon, että ollaan myös kirjoitettu yhtä leffaprojektia, joka jälkikäteen oli aika kauhea se teksti, mutta siis kauan sitten kirjoitettiin myös yhtä leffaprojektia. Siinäkin tuli tätä niin kuin rakenneoppia jonkun verran aikaa kertaa ja sitä on sitten pikkuhiljaa oppinut ja tota, oli se ihan jännää ja nyt mä en tiedä mitä sanoa. Mites nämä hissut ja kaikki Silvennoiset sun muut, niin ootteko te itse toivonut esimerkiksi tähän nyt viimeiseen jaksoon tästä uudelta kaudelta, että siinä olisi hissu sitten vai onko se sitten tullut jostain muualta, että hissu sopisi tähän vai onko tavallaan teidän toiveita kuunneltu näissä tämmöisissä cameoissa? Kyllä meidän toiveita on kuunneltu ja kyllä se on monesti meistä käsin lähtenyt, että haluttaisiin tehdä tota tyyppien kanssa. Vielä on paljon legendaarisia näyttelijöitä myös, kenen kanssa olisi halu tehdä. Nyt voi heittää, että tämä on niin kuunneltu ohjelma. Tämä saattaa mennä hei korviin. Siis olisi mahtavaa joskus Hannu-Pekka Björkman. No niin. Oi. H.P. Björkman. Me ollaan puhuttu siis varmaan niin kuin 14 vuotta siis Samuli Edelmanista, että se olisi siitä saa johonkin juttu. Alasti vai vaatteet päällä? No, varmaan mieluummin sille, että sillä olisi paita päällä, mutta ei ole. Joo, ei ole. Se on optimi, mutta siis... Se on täydellinen Samuli-fitti, on myös sellainen niin kuin miesten T-paita, joka on vähän liian lyhkänen, mutta sitten ei housuja ollenkaan. Joo, se on ja sitten vähän semmoiset likaiset valkoiset tennissukat. Kyllä. Joo, täydellistä. Ketä muita? Meni liian spesifiksi jotenkin tuo. Siis, no, tekisi millä sanoa Heli Sutela, mutta ollaan päästy tekemään. Mm-hmm. Legenda. Heli on legenda, ihana ihminen muutenkin. Pakko sanoa Ville Myllyrinne, se on vaan niin hauska. Mä sanoin, että Villellä menee niin päin helvettiä, että mä veikkaan, että hän tulee kyllä ihan kuvaa kysyttää, että se on todennäköistä. Katsellaan hänen niin kuin päivityksiä välillä internetissä on silleen, niin kuin, että kaikki, mitä tuonne iloon, mitä voitte tuoda hänen elämään, niin ihan varmasti. Vaikka ei makseta, niin ihan epätoivosta siis. Aivan varmasti. Okay. Niin muistatteko, miltä tuntui, kun saitte ensimmäisen tuommoisen niin kuin jonkun ison luokan suomalaisen komediatähden messiin johonkin juttuunne. Ja kuka se oli silloin? Se oli Heikki Silvennoinen ja Pirjo. Ja tota, mä muistan, että oli kyllä aika paskajäykkänä. Joo. Lukuharjoituksia tehtiin. Me tehtiin jotakin lukuharjoituksia, mihin ei tullut vielä Pirjo, mutta Heikki tuli sinne. Se oli Yellow-filmin toimisto ja itsehän oli kasvanut niin kuin kummelisketseihin. Joo. Ja, kun se tuli sinne, niin... Tuosta oli kyllä niin jäinen paska. Oliko semmoista pelkoa voisi kuvitella, jos olisi itse samassa tilanteessa teidän kanssa? Varmaan se iso jännitys olisi niinku se, että pitääköhän noin niinku tätä hauskaa. Niin, että pitääköhän noin tätä hauskaa. Jos mulla esimerkiksi, mä en ole ikinä päässyt Pirjo Heikkilän kanssa tekemään mitään, ja mä ihailen häntä niinku ihan älyttömästi ja todella paljon, niin mä niinku varmaan kuolisin, jos hän sanoisi sillä, että joo, voin tulla, mutta mä kuolisin lähinnä siihen mahahaavaan, mikä mulla tuli siitä, että toivottavasti sä tykkäät tästä, ja tää on niinku hauskaa sun mielestä. Niin jännittikö se ollenkaan? No mun käsittääkseni ne on niinku, tai on käynyt yleensä sille, että ne on lukenut ne kässelit, sit siltä tuli joku alustava, että joo, se oli hauska, että sitä ei tarvitse sitten niinku stressata. Enää se stressata sen jälkeen. Joo. Niin. Mä muistan,
silloin kuvatin Faktapoliisia sen tilanteen tavallaan sen ensi jäykistymisen jälkeen monessakin mielessä, niin kun pääsi katsomaan sitä itse tilannetta, kun Pirjo ja Heikki improvisoi siinä huoneessa. Joo. Mä en ollut niissä kohtauksissa, oli joo, se oli heidän poika. Ja ne impros käytännössä kaikki ne huonekohtaukset siinä. Mä en muista, milloin mä olisin niin, kuin niin kipeänä naurannut siellä ja yrittänyt olla hiljaa. Niin kuin älytöntä katsoa kuvaan niin kuin legendat. Se on jotakin taikaa. Siinä on kilometrejä myös varmasti, mitkä avittaa sen tekemistä. Mutta ihan mahtavaa ja mun mielestä toi niin teidän suuntaan on aina tietysti iso hatunnosto. Niin kuin se, että jos joku oikeasti ton tason tyyppi sanoo, että katsoo tekstiä silleen, että hei, joo, tää on hauska, kyllä mä lähden mukaan. Niin sehän on tietysti myös teille aina semmoinen leimapassi aina joka kerta, että hyvin menee. Tietysti tässä kohtaa nyt on niin kuin turha kysellä vielä, että onko lisää tulossa ja koska ja mitä kaikkea, mutta onko sellaisia niin kuin leffahaaveita Justimuksella? No mulla henkilökohtaisesti on, siis mähän rakastan leffoja. Mulla on IMDb:ssä joka vuosi semmoinen lista, että kuinka paljon leffoja on kattonut per vuosi, niin siellä on yleensä aina yli 100. Oho. No. Ja niin kuin ihan junnusta asti on niin kuin rakastanut elokuvia erityisen paljon. Niin henkilökohtaisesti on tosi suuria haaveita ja varmasti teilläkin, mutta meiltä puuttuu ehkä semmoinen golden idea niin joo, vielä. Joo. Ja sitten nämä sarjat on tässä työllistänyt aika paljon viime niin kuin lähivuodet, niin sitten jotenkin. Se ei ole vaan edennyt. Se niin. on aika paljon meidän omaa saamattomuutta sen suhteen, mutta ehdottomasti tullaan tekemään kyllä. Niin, me ei ole oikein osattu laittaa sitä just niin kuin prioriteettilistalla ehkä sinne, milloin se syrjäyttäisi niin kuin muut jutut, kun nyt me ollaan nyt viimeisen vuoden aikana silleen, no Kuumaperuna tehtiin tässä välissä joo, mutta me ollaan niin kuin kirjoitettu isompaa sellaista niin kuin sarjaa, joka on tarkoitus olla vähän niin kuin se duon jatkaja, että se seuraava isompi sarja, niin sitä ollaan nyt työstetty tosi pitkään ja se on vienyt tosi paljon aikaa ja sitten toi Kuumaperuna siinä välissä, niin ei vaan. Ei vaihi, ei. Kun ehi, niin ehi. Kun tämmöisiä vaikka niin. Niin sketsipätkiä tehdään tai duoa tehdään, niin onko teillä semmoinen ikävä synti, että tuntuu, että, niin kuin, että on vaikea laittaa se leima, että nyt tää on valmis. Että ei tarvi, niin kuin, että no onko tässä nyt tarpeeksi sitä, onko tää nyt tarpeeksi hauska ja näin edespäin. On hankaluuksia. Onhan. Okei. Okay. Aika paljonkin. Niin on, siis niitä tulee muutettua vielä kuvauspäivänäkin, katsoa sitä tekstiä silleen ja lyijyyden kanssa, että ehto. Tuosta voisikin ehkä poistaa nuo niin kuin 4 lausetta kokonaan, että onko tää tiukempi ja parempi silloin. Mutta siis itse helvettihän ton suhteen alkaa silloin, kun sitä aletaan editoimaan. Ja me ollaan niinku ihan mielisairaita kusipäitä varmasti niinku leikkaajia kohtaan, koska meillä ei niinku, siis me niinku aina heitetään uutta, niinku, mitä tehdään eri tavalla. Ja. Se on, mutta se on toihan, toisaalta se on varmasti niin, mutta sitten mä ainakin voisin kuvitella, se vähäkäinen kokemus, mitä itsellä on, niin on se, että se editis tehdään varsinkin niin paljon ja iso osa komedian rytmistä monesti. Juu. Ja sen takia se on ihan hemmetin tärkeää, että siellä on esimerkiksi, mä muistan vaikka tässä, kun tehtiin kausi Putousta, niin oli äärimmäisen tärkeää, että meillä oli Antti Tuomas Heikkinen oli ohjaajana. Hän istui tosi paljon inserttejä tehdessä siellä editissä ja ihan vaan siitäkin syystä, koska Antti on itse tehnyt niin paljon komediaa. Niin se on tosi arvokasta myös, vaikka se editti äijä tai Mimmi olisi tosi hyvä siinä työssään, niin kuitenkin se, että joku sanoo, että ota tosta pois, tämä pitää tulla tällaisella rytmillä, niin se on niinku, kyllä mä silleen niinku ymmärrän sen, että siellä pitää vähän ollakin ehkä semmoisena piikkinä perseessä, että odota, hinkataan tosta vähän vielä pois. Koska se on kuitenkin, se on niin tärkeää siinä kohtaa, kun ihminen näkee sen. Sitä ei voi enää sitten korjata jälkeen. Niin, sitten se tuolla on niin. Jossain putkessa, niin se on sitten siellä. Niin. Että ymmärrän kyllä sen hyvin. Mutta duo katsoessa, joka on siis teidän myös erittäin menestynyt tämmöinen pidempi sarja, niin sitä katsoessa mulla vaan tuli siis semmoinen oloma, että nämä äijät varmaan pystyisi tekee kyllä niin kuin elokuvan ja mikä Suomessa on tietysti vaikea taiteenlaji on aina se, että joku suomalainen tekee komediaelokuvan, niin sitten sehän on kattomatta paskaa ja totta kai. Niin kuin näin poispäin. Mutta mikä olisi teidän, niin kuin, mikä teidän suosikki kaikkien aikojen suomalainen komediaelokuva on, jos sellaista edes on? Mutta kun itse pystyn sanoa aina, siis mä sanon aina Kummelin Kultakuumeen niin kuin suoraan, koska mun mielestä siinä on se tavallaan se juoni, kuvaus, henkilöhahmot, niin kuin kaikki on jotenkin niin,
hienosti ja järkevästi kirjoitettu, että se on aikaa kestänyt. Se on totta. Onko teillä jotain niin kuin vastaavia suosikeita? Hitto, nyt pistit kyllä oikeasti aika pahaa. Mä etän vaikka tuon samaan. Vaikka sama. kai mäkin rapusit on. Joo, niin. Siis nyt kun kysyt, niin ei, siis oli ihan tyhjää. Varmasti tulisi joku muukin mieleen, jos tässä nyt oikeasti miettisi. Mutta Kummeli Kultakuumi on kyllä silleen onnistunut silleen kaikin puolin mun mielestä. Ja just silleen hyvin säilynyt myös, että kestänyt aikaa. Mites sitten maailmalta lempikomediaa? No mä tykkään aika paljon noista Leslie ja Nielsenin todella crazy komedia. Niin kuin Naked Gun 1 ja Airplane ja sit Monty Pythonin tää, missä on niitä episodeja monta, tää, oliko se Hullu maailma vai mikä se on? Joo. Ja tota... Nielsenin leffoissa ei juuri tapahdu mitään. Ei, siis siinä ei ole mitään väliä. Yhdessä kohtauksessa harvemmin tapahtuu mitään, kun 17 asiaa samaan aikaan. Niin ne on ihan mahtavia. Siis Hei me lennetään on ihan uskomaton komedia-elokuva. Ja oikeastaan niin kaikki Nielsenin jutut on niin kuin ihan jätävän hyvä. Mä myös, jos mennään vähän modernin paikan, niin mä oon tykännyt tosi paljon noista, niin kuin just Will Ferrell ja Judd Apatow niin kuin leffasta. Että, Pineapple Express on tosi hyvä. Niin. Anchormanit on. Anchormanit, Step Brothersit ja jep. Kumppanit. Kyllä mä sanon kanssa, että mä lähden kanssa tuohon Will Ferrell-kelkkaan. Siinä on joku siinä on kanssa sellainen. Ja varsinkin kun puhuit tuosta Sami tuosta ammattilaisten improomisesta, niin hänestähän löytyy niinku lukemattomia pätkiä YouTubesta, missä niinku näytään sitä, miten hän improo kohtauksissa. Se on kyllä sairasta. Mun semmoinen hyvän mielen juttu, jos mä haluan itselle niinku hyvän mielen ja myös jos mä haluan olla super inspiroitunut niinku kirjoittamaan komedia, niin mä katson Will Ferrell bloopers. Katson niitä läpi. Koska se on se impron tuntu ja se, kun ne kaikki nauraa ja siitä tulee niin semmoinen fiilis, että okei, mä haluan kirjoittaa niin hauskan, että meillä on noin hauskaa kuvauksissa. Ja tälleen. Ja niillähän on hyvä, mitä myös niin kuin, nyt kun mä oon koettanut ruveta ohjaamistakin räpeltämään, niin yksi, mitä mä oon kovasti koettanut ottaa inspistä, on se, että Judd Apatow on tuottaja ja sitten ohjaaja on tämä kukas. Kusimutteri se nyt olikaan tämä. No ohjaaja. Huomaa, että arvostaa ja inspiroidun hänestä, niin näin puhutaan kaikista esikuvista. Mä voisin sanoa, että meidän ohjelmassa on siis lukuisia kertoja ihmisillä ja meillä molemmilla ajatus katkennut johonkin tai ei ole sanonut jotain nimeä mieleensä, mutta kukaan ei ole paikannut arvostamansa ihmisen nimeä sanomalla kusimutteri. Joo. No mutta kuitenkin tämä niin, tyyppi. Niin tämä niin. Kaikki saa heti tuosta kiinni. Aase. Joo. Mäkään muista sen nimeä, mutta mä tiedän, mitä se tarkoitat. Niin sillä on tyyli kuvauksessa se, että siis on se teksti, mikä käydään läpi ja mutta sitten sen jälkeen niin kun heitetään se teksti periaatteessa kaivoon ja se niin kun kuvataan miljoona kertaa sitä kohtausta ja silleen nyt saa tehdä mitä haluaa tyylillä. Okay. Ja sitten se heittelee itsekin sieltä, niin kun, se on erikoinen ohjaaja siitä, että se käyttää mikrofonia. Sillä on kajarit siellä setissä. Joo. Se huutaa sinne mikkiin aina. Niin kun katsoo niitä blooperita, se kuuluu välillä, että joku huutelee siellä jotain idiksiä. Niin se on se tyyppi, se ohjaaja. Okay. Heittää niin kun lainaa, että sano tälleen. Ja sitten ne näyttelijätkin on monesti silleen niin kun repeää niin kun ne sanoo sen, kun se on niin. Joo. Joo, ja toi on siis ihan hyvä tyyli, että meillä täälläkin yleensä vuosina tehtiin aika paljon sketsejä muun muassa iltapäivän jengin kanssa ja kirjoiteltiin yhdessä ja Oskukin niitä on ollut kuvaamassa kirjoittamassa. Mm. Meilläkin on ollut pitkälti se, että se yleensä aina tehdään jonkunnäköinen runko, mutta yleensä sitten saattanut, että kyllä parhaat jutut on tullut sitten kuitenkin vielä silleen tuolta, että improtaan vielä hetki. Ja se voi olla myös joskus joku act out, eli vaan siis joku sellainen, että mä muistan esimerkiksi me kuvattiin joskus tämmöinen Australian rajalla parodia niin, että jengi tuli ylioppilaskirjoituksiin. Muistatko, missä oltiin vaan niin lavastettu se sama dematiikka, mikä on siinä niin Australian rajalla TV-sarjassa, mutta sitten jengi tulee niin kirjoituksia, niiden reput tutkitaan siinä ja sitten sit loppuu vähän niin siihen, että Mika Parikalla on ollut siis kortsuun tungettu maul-taulukko. Ja hän on tunkenut sen niinku perseeseen. Mulla oli sama siis. Ja sit se on tietysti hauskaa, koska sit on sellainen, kai sä tiedät, että hän olisi siis saanut ottaa ja ihan niinku normaalisti. Niin sit mä muistan, että siinä on joku sellainen niinku act out, missä niinku ehkä poikalaisen Jenni pitää sitä kädessä. Sitten niinku, sitä ei ollut mihinkään, se vaan oli jotenkin, että Osku piti vaan sen kameran käynnissä. Sitten oli vähän mennyt se niinku punchline jo siitä. Ja sitten niinku Jenni
itse haistaa sitä. Ei ihan hirveän hajonneista. Yhtäkkiä tarjoaa Villelle sitä, ja sitten Villekin ihan siinä vitu asiantuntija opettajana tai rehtorina, niin joo, aivan hirveä. Molemmat. Jotenkin sitten mä niin rakastin sitä loppua, koska siinä oli niin pienet mikrojutut, mitkä niin kuin tavallaan teki siitä ihan täydellisen, vaikka ei siinä ollut enää mitään sanottavaa. Se vitsi oli mennyt jo ja kaikkea muuta, mutta sekin tuli vaan muistaa, että se tuli semmoisella improlla silloin teet molemmilla. Siis esimerkiksi duossa varmaan valtaosa kohtauksista loppuu myöhemmin kuin teksti loppuu, kun se, okay. Niin, kun se hauskin kama tulee monesti silleen, että okei, nyt ei ole enää mitään, niin. Mitä tarvis sanoa. Mm. Teksti on käyty läpi ja sitten se vaan niin katsotaan, että mitä nämä hahmot seuraavaksi sanois. Ja sä ja Joosa veit sitä tosi paljon ja siinä, sen niin kuin duossa on tosi iso prosentti kamasta on vaan niin, että okei, tämä loppuu jo, mutta annetaan pyöriä. Jes, joo, joo. Joka leijassa, joka ohjassa. Niin siisti, jos leikata uusi versio duosta silleen, että käyttää eri improja. Että tulisiko siitä, koska siis se on aina silleen sääli, että joutuu ditsaa. Loppujen lopuksi ottaa vaan se... Niin, Kiljo Daali sieltä. Niin. Niin, kyllä, nimenomaan. Se on totta aina. Jotain jää leikkauspöydälle. Jep. Joka tapauksessa. Mutta tuli muuten duosta siis mieleen. Me ollaan tehty monta vuotta tällaista, en sano mitään, mutta outoa on ohjelma-osioa, siis lähetyksen, missä luetaan siis ihmisten ilmiantamia niin kuin tekstiviestipalstojen aarteita. Että se on ollut tämmöinen niin kuin Kansanradiosta 2.0, missä me ollaan sitten aina niinku luotu hahmot aina niille tekstiviesteillä. Joskus tein jonkun hahmon, mistä tuli välittömästi viestiä, että nyt et Köpi kuulostaa ihan Justimuksen Juholta. Sitten mä oon hetkellä, että Justimuksen Juholta, kunnes mä tajusin, että tarkoitettiin siis duosta nimenomaan tätä hahmoa, jota näyttelet. Eli onko siinä on Joona ja Samu. Niin. Ja onko Samulla nyt nimenomaan semmoinen korkea ääni? Juu, tällainen näin. Justi, semmoinen näin. Sitten mä yritin sitä, että mikä onko teillä joku oma murre aina, kun te puhutte, eli siis luontainen niin kuin haapaveden joku murre, vai onko se vaan semmoinen niin kuin joku yleismurre, mitä aina tulee siis noihin? Se on se meidän murre, mistä ei oikein pääse eroon. Se on pikantti lisä. Se toimii jotenkin. Se on mun mielestä niin kuin hyvä, koska sitten mä huomasin itsekin, kun mä tein sitä haamoa, niin se oli niin kuin Samu, ja sitten siinä oli valmiiksi se murre, oli asennettuna okay. siihen, jossa saatana, pusipää, perkele. Ja mä muistan, miten se meni. Mutta jos joskus haluat lähteä tekemään semmoista niin kuin hahmokeikkaa, sä sanoit, että sä vihaat live-esiintymisen ilmeisesti, mutta sillä, että... Saavuttaja mun puolesta. Niin silleen, että mä voin lähteä silleen, että vedetään duo-kierrosta kaikki sanat. Toi ei kyllä näytä Juholta, mutta se kuulostaa Samulta, eli kai se sit on se. Pakko se olla. Niin voidaan tehdä ja pistää rahat pökkiin siitä. Mutta hei, meillä on sellainen tilanne, että meillä vierähti 45 minuuttia tässä kuin siivillä. Kiitos, että kävitte ja kiitos, kaikille kutsu. Ihmisille tiedoksi, niin Yle Areenasta siis vaikka löytyy saman tien Kuuma peruna kakkoskausi. Ja Juha ja Sami, kiitos, että kiitoksia kävitte. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kävitte kiitos. Täällä. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.